1975, a massive natural disaster pushed civilization over the edge. Main continents were drowned by seas, riots, massive conflicts, and wars occurred. Heavy amounts of pollution spread around from collapsed nuclear power plants and warheads. Homo homini lupus. Children were born mutated or dead, taking their mothers with them. Fathers were walking alone in bitterness and sorrow, driven to cannibalism as food resources slowly ran out. Still, some individuals managed to trust one another just enough to establish groups for better life. Toivon reittimerkit löytyy. Lisätietoja tehtävästä. Toivo tietää enemmän. Jos se löytyy. Kyllä se löytyy. Taas yksi autio huoltoasema. Joka paikka roinaa täynnä kuiviin imetyt bensapumput, ruosteiset ahneuden monumentit. Mutta kuitenkin jotain, mitä mä etin. Toivon reittimerkit ja hevosen jäljet. Jotakin on vinossa. Mun luissa on semmonen kutina. Työkalupakki. Se on liian raskas, mutta jos mä tarviin jotain, voin. Neiti, sulla on jotain naamassa. Se on hitto vie. Just näin, kultsi. Suoraan loputtoman mereen. Niin kuin kaikki.
Tuulilasia ovet luodin reikiä täynnä. Harvinainen näky. Ruosteinen arkku ilman ruumiita. Lavalla näyttäisi olevan jotakin. Itsepalvelu. Lukittu. Toivon reittimerkit. Viesti. Miksi on ylös alasin? Siinä sanotaan... Odota. Tässä. Tää tulee sattumaan. Paljon. Te pikku perkeleet voisitte lentää mihin vaan. Mutta päätitte lennellä tänne. Onko se samanlaista joka paikassa? Oli mitä oli. Teillä on nyt juhlat. Mehukkaita silmäpalloja. Palleja. Jos pää on murskana tai räjäytetty haulikolla. Aivoja. Voispa katella tätä maailmaa korpin silmi. Ihmiset tuppaa ampumaan tai juoksemaan. Turha moittia. Toimiva ratkaisu, jos tahtoo sinnitellä hengissä. Tää päätti juosta. Hyvä. Helpompi jutella niille, jotka ei yritä tappaa sua. Melkoisesti tyhjiä. Vessat. Voi... Joku tosiaan tykkää koiran... Se on teljetty toiselta. Pahvilaatikoita täynnä...
katto on sortunut. Pudotus on ihan kuin haisi savu. Hämärän olon. Se on täynnä romua. Täällä vain ala nalkuttamaan. Tämä on ihan peruskäytäntö. Tai ehkä se on vain huono tapa, joka valtaa minut silloin, kun tahon vähän huvitella. Tapa? Niin. Toisinhan mie ansotan ihmisiä. Pätkäsen tajun kankhalle, otan niiltä vaatteet ja raahan ne tielle. Voiko se näkisit, kun et heräät? Vilkaset ympärille ja juoksee sinne, mihin nenä näyttää niin hopusti kuin kerkii. Kuulostaa pahemmalta kuin onkaan. Ja tämä on yhtä paska päivä kuin kaikki muutkin. Tulipä jotenkin onnekas olo. Ei tässä onni ole matkassa. Se kun vain teot ja niiden seuraukset. Sinun sinnin ja päättäväisyyden tähän sinä seisot. Tämä on minun koti tämä paskalävä. Monenlaista kulkijaa eksyy tänne pyörimään. Se oletko vähän sohasta, niin mulla menee tolokku. Mä en olisi täällä, jos olisi muita vaihtoehtoja. Sitten meitä on kaksi. Mä oon etsimässä jotakuta. Miestä, joka matkaa yleensä hevosella. Olen mie hevosen saattanut kuullakin. Ehkä jopa nähnyt yhden. Ehkä kuukausi takaisin. En mene vannomhan, minne näjät enää laske päiviä. Onko sulla hajua, mihin sä ois voinut mennä? Jos mie kerron, mistä sie sen löyvät, niin mie ootan kans vastapalvelusta. No? Totta se siekin tiedät, miten nämä menee. Minun isäukko tapas sanoa. Kuule sie poikaa. Tässä maailmassa ei mikään ole ilmasta. Se siitä. Niin se tehin joku aika sitten vasiteen antennin radiosignaalit kuuntelua varten. Mutta siitä tuli turhan pieni. Miten sä sait siihen radion virrat? Mulla oli vanhoja auton akkuja. Mut ne tyhjeni. Sitten mie löysin pienen aggregaatin. Kulunut sytytystulppa aiheutti mulle harmaheja hiuksia, mut sen kun vaihto uuteen, niin jo alako pelittämään. Homma luisti rohki hyvin, mut sitten lopu pensa. Elikkä nythän sii saisit järjestää itse sishän suojan numero 4. Siinäkö se?
Eikäkö siellä pitäisi olla ratio? Joko kytketty ratiomastohon, joka puolestaan on tunturin lailla. No pitää yhdistää ne toisiinsa niin, että ratio toimii. Enpä tiedä. Mitä jos sun johtolanka on vanhentunut? Se oletko panna nutukasta toisen eteen ja hopusti sittenkin? Pitää vähän miettiä. Muuta mainittavaa? No joo. On yksi vistoäijä ja maanalainen tunni, missä tehdään hämärähommia. Mikä homma vittumaisen ukon kanssa? Sen nimi on Viljo. Se asuu keltaisessa talossa pohjoispuolella. Viimeksi kun mie sen näjin, sillä oli nahkatakki ja maastohousut ja kirves. Miepä piirrähytän sulle sitä kuvan. On se aika vittumaisen näköinen. Eikö? Pitää kuitenkin vielä vähän korjata nokkaa. Mitä sen nenälle sattuu? Onnettomuus. Mikä mättää? Se vohki multa evästä ennen kuin meiltä meni sukset ristiin. Mä olin säästänyt parhaat viimeiseksi, rautaa ja possua. Kaiken se vei. Sitten mie satuin löytämään hyvän sienimetten. Paha vain, että mulla alkoi tukka tippumaan päästä, kun niitä sieniä söi. Joku paikat on helvetin radioaktiivisia. Ja sama pätee jokken. Kuulostaa siltä, että te ette tuu kovin hyvin toimeen. Tulee mä kuolettavan hyvin, vaan ei kukaan täydellinen ole. Maailman kusinen paikka. Kaikki me teemme hirveitä asioita. Se on meidän todellinen luonto, yhteiskunta ja säännöt. Ne on vaan pitäneet meidät ruovussa. Ja nyt on kaikki säännöt tieshän. Kaikilla meillä on omat taakkamme. Ja se hinta meidän on maksettava siitä, että pysymme elossa. Minempiä sitä minhän. Niin, tiedän. Muista siepittää sitä silmällä. Äläkä anna sen hämätä. Kerro siitä tunneli. Tällä eräs on ainut järkevä reitti joen pohjoispuolelle. Me luulen, että se on ollut jonkin sortin huoltotunneli. Se on ollut pimiänä vuosia, mutta joku aika sitten siellä syttyi valot ja ne on palanneet siitä saakka. Siinä on kaksi huoltoluukkua, yksi pohjoispuolella ja yksi tällä puolella. Me panin lukon siihen tällä puolella olevan. Tässä on sulle avain. Sillä siis saat se lukon auki. Kiitti. Aikamoinen kylttiteline sulla tuossa pihassa. Tuossa tyvärässä on kyllä sitä jotakin. Mistä se löytyi? Otin lainhan kaverilta. Voiko kuolleelta lainata? Pitähän nää sun jutut paikkansa. Mistä sä puhut? Miehestä. Ei. Kyllä minä luulen, että se oli se. Se oli kattelemassa jotakin tai jotakuta. Veturia. Ei. Ihmisiä. Ihmisiä. Ei täsmää. Toivoksi se taisi ittiähän kuttua. Ehkä se tosiaan oli täällä. Mistä mä löydän suojan numero 4? Se on louhittu tunturin sisään.
Se ole ku seurata raitteja. Sulla verinen vasara lattialla. Mie sain jäniksen loukkuun ja murskasin vasaralla sen naaman. Pirulaisilla oli sinniä. Melkein puri minua. Taistele tai pakene. Niin se menee. Miksi et sä käyttänyt puukkoa? Vasara tuntui jotenkin hyvältä käteen. Seuraavan kertaan. Ihmisiä on haudattu surkeasti. Mätänevä käsi sojottaa. Umpikuja. Pultti ja mutteri. Tiukasti yhdessä. Tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylimääräisiä työkaluja. Saatanan rotta. Hei, tuo on mun työkalupakki. Mie vähän vilikasin sitä siun vehettä. Pötökhäin piike ja kaikki. Mä rakentelin sen ite. Hoksasin, että sulla on työkaluja auton perässä. Niin tuumin, että voiskohan niitä hetkeksi lainata. Täytyis korjata tätä moottorisahaa. Ja mie sanon, että päivä muuttuu heti paremmaksi. Isä ruukas sanoo, että onni tulee pienistä asioista. Mitä sä ajattelit tehdä sillä? Se kuvain sahata ympärhinsä. Oot se siellä kyllä tolisko. Tiedätkö mitään ruumiista, jotka on haudattu joen lähellä?
Päkiä tuuskahteliko kerpästä kaamuksen aikaan? Kevätkö tuli ja lumi suli, niin paljastui kaikki ruu... Mie pidin, että parempi hauvata ne pois silmistä. Seuraavan kertaan. Mitään ei tapahdu. Generaattori 4. Generaattori 1. Toivottavasti nämä dokkarit selventäs vähän, mikä tämä paikka on. Maanalaisen vesivoimalan prototyyppi hätätilanteisiin. Suunnitelmiin kuului myös rautatien rakentaminen pohjoiselle Jäämerelle, kun jäät alkoi sulamaan. Ei mitään vetureista. Peukkusääntö. Ei turvassa. Turvassa. Hätävirtakartta. Siitä näkemiin sektoreille sähköä voi ohjata. Kakkossektori. Nelossektori.
verppuasema. Tyhjä koiran ruokapurkki. Nauta. Tuuli puhaltaa luoteesta. Palannut patia. Lepää rauhassa, Juha. Lepää rauhassa, Edwin. Maitokärryt. Näyttäisi, että niillä... Ratapiha. Saunajärvi. Keino. Keino. Alli. 8.1.1949.
Ai. Jaa, tämä se on vain outo tilanne. Tiedätkö, että jos olisit nukkunut yhtään pitempään, niin mä olisin joutunut perimään sulta vuokraa. Vittu loistava. Toinen sadistinen sekopää. Se on paha enhän luottaa ihmisiin, kun on kerran saanut nukkuessaan polttopullosta naaman. Somaa kuiten, ettei se ollut täynnä se pullo, tai niin minä ainakin luulen. Minä en tunne sinua ja voipi olla turha aikasta sanoa tätä. Mutta anteeksi, että iskin sulta tajun kankaalle ja sijoin sinut penkkiin. Ja että jouduit kierimään nuo portaat alas. Niin, ehkä mä olisin voinut vaan koputtaa aika. Voinko mä saada mun kamat takaisin? Tämä voi olla pöliä veto, mutta kaipa mie tavallaan olennet sulle velkaa. Mä etin yhtä ihmistä. Ketä? Miestä. Miestä? Onko komiakin? Joo, mutta se on mun. Tumma tukka, ruskea nahkarotsi ja hyvä perse. Kaikki hyöt on jo viet. Meri on kalaa täynnä. Niin, ja kuolee ja ruumia. Enpä ole nähnyt sitä sorttia, harmin paikka. Mikä homma hautojen kanssa? Juha ja Edvin, net mie hautasi jo jokuse aikaa sitten. Kuulin ashenlaukauksen keskellä yötä ja menin katsomaan, mikä homma. Mie löysin net kuolleina. Ja piti, että hauttaan. Ennen kuin elukat tai joku muu syöpi rievut. Ja tuli aikeissa lähteä tankkerille. Niin oli sopinnet joku aika sitten ration välityksellä. Edvinin tyvär oli niille lippu, eli sisäänpääsy tankkerille. Ilmeisesti tankkerin porukka tarvii nuorta väkiä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Vaikea sanoa. Ehkä se on noin. Tai sitten se on vaan orjuutta ja ihmiskauppaa. Niin en rupiaisi semmoisen, että lähdetään aavalle merelle ihmisten kanssa, joita ei edes tunneta. Vaikka ne sanovatkin, että jossain on paikka, missä asiat on paremmin. Kuulostaa liian sinisilmäiseltä. Mitä sä ajattelit, että tapahtui? Esko sai jostain vihiä, että Juha ja Edvin aikoivat lähteä sinne tankkerille. Mie luulen, että Esko oli niitä vastassa ja mie kirvasin sen maan rakkoon ja olin valmis päätämään sen surkia elämän. Vaan mitenpä mie sen toistaisi ja mitäpä se etes hyöväisi. Miksi ne eivät vaan voineet ottaa sitä mukaan? Joku päivä mie vielä jätän tämän sekkoilun. Mitä sille penskalle tapahtui? Minä en tiedä. Sikiö riepu, kun tämmöisessä maailmassa pitää elää. Mitä sä suunnit? Tuumin vain lähteä johonkin. Johonkin, missä on vähempi levotonta. Ja minä tahtoisin vain löytää jotain. Mitä meinaat? Rauhan, rakkauveja. Sodassa. Kuka on vihollinen? Homo sapiens. Jaa, ehkä se olisit voinut levätä vielä vähän.
Ootsä löytänyt hyviä sulhasehdokkaita? Enpä ole. Vuosi vuodelta porukkaa vain kuolee enempi. Jos ei luot hinnin säteilyn. Toivottavasti sä löydät sen rakkauden, mitä etit. Voipi olla vaikeampi homma tällä pärställä. Mie pienen, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mitä sä ajattelet Eskosta? Siitä ei oikein ota selvää. Mutta joo, en tietenkään voi olla varma, mutta mie luulen, että se yritti tappaa minut. Se halusi lähteä sinne tankkerille, mutta jätkät sulki sen ulos siitä. Sitten siitä tuli helvetin pahan sisu. Mie tiesin niitten perheen ennen katastrofia ja sottaa. Työteliästä väkiä. Mutta mie se luulee, että Esko halusi erilaista elämää. Sitä hakattiin aika paljon, kun sen niskuroitti. Mie muista yhdenkin kerran, kun sen isä piti sitä kiinni ja äiti hakkas. Aikamoista. Niin. Ajat oli erit ja kovat. Ei silloin ollut sijaa haaveilulle. Myöhemmällä iällä sillä alkoi vintata päästä. Ehkä se piti, että elämä on epäreilua ja ajatteli, että koko maailma on sitä vastaan. Loppuviimetteeksi ei enhän pitänyt mitään minne. Minä en yhtään tiedä, missä sen porukat nyt ovat. Moro. Lappu, joka löytyi Viljon kotoa. Lappu, joka löytyi Viljon. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä. Ei siitä tapahdu mitään. Tyhjiä koiran ruokapo. Ratapiha. Saanajärvi.
Rankka kyyti. Kuski taisi lentää suoraan tuulilasin läpi. Verta kojen laudalla ja penkeillä. Lattialla on joku avain. Pienet pelastusliivit, varmaan lapsille. Ei onnistu. Kahva puuttuu ja se on lukittu sisään. Isot panssariovet numerolla 4. Tärkeän näköinen kyltti. Pääsy ilman lupaa kielletty. No, se on melko varmasti jo vanhentunut. Kaikki valot on sammuksissa. Virta puuttuu. Se on kiinnitetty niiteillä. Ei se muuta mitään. Pitää koittaa jotain muuta. Pitää koittaa jotain muuta. Hätäsulkuventtiili. Hei. Terve. Asutko tunturilla? Jo vain. Mun pitäisi päästä radiomastolle. Eipä tuo taija onnistua. Miksi? Met yritämme pysyä turvassa. Met haluamme elää rauhassa, joten me emme ota vieraita. Ei sulla olisi tarjota jotain. Onko teillä sähköjä? Ei. Mä voin järkätä ne, jos te pääsette mut pilka. Jaa. No miepä otan puheeksi, kun seuraavan kerran. Milloin se olisi? En yhtään tiedä. Sen... Satutko tietämään koodia suojan numero 4?
En, mutta Juha ja Edwin kävit siellä joitakin kertoja. Matojen ruokaa. Jo vain. Niin. Sinuna me yrittäisin päästä puheisiin videon kanssa. Pikainen käynti vaan. Ei, met menemmä sitten. Onko olemassa joku tietty syy, miksi mä en pääse sisään? Et en mä tunne sinua tarpeeksi, mutta ei se ole ainut syy. Teillä on säännöt. Meillä on muurit ympärillä yhteisössä ja lämpimät talot talvella. Onhan monilla yhteisöjen ulkopuolellakin. Mutta ennemmin tai myöhemmin, väärät ihmiset löytää. Ne tulee raiskatuksi ja tapetuksi. Tai muurit on siunaus ja kirous. Melkein jokainen epätoivoinen haahuilija yrittää päästä sisään tavalla tai toisella. Kun kylmä tuuli alkaa puhaltaa ja lehdet tippuu, enempi ihmisiä yrittää löytää suojaa. Miten se teidän yhteisö hoitaa nämä tämmöiset immeet? Vartijat yleensä käsittelee ne eri vyöhykkeillä. Toimarit, siksi me niitä kutsutaan. Jos tunnetaidot puuttuu, työ on sun. Ne pistää kaikki turhat vaeltelijat katoamaan. Tavalla tai toisella. Se ei ole kovin yleistä, että ihmisiä pääsee sisään. Riippuu, mitä ne osaa tehdä. Sama kuka sä oot ollut menneessä maailmassa, jos sulla ei ole tarvittavia taitoja, pääsykin. Mitä ne muut syyt on? Vuosivuojen jälkeen syrjintää valtion toimesta. Meitä tutkittiin eri rotuna. Pakotettiin puhumaan suomia. Ennen katastrofia ja sotia. Ennen niitä. Se on harmi kuulla. Nähdään. Seis. Tunkeutujat. Hevosen jäljet. Nähdään. Sen mukaan raiteet kääntyy halliin. Tosi pitkä ja synkkä tunne.
Viljo. Mä löysin tämän paperin yläkerrasta. Se on koodi. Soletko sinun itse selvitellä, että mikä? Onko sillä merkitystä tässä vaiheessa? Siitä minä en tiedä, mutta tämä on periaatekysymys. Siinä on avain ja valoja. Kyllä, tämän enempää minä siitä enhän puhu. Et sä tuu tietämään mitään suojasta numero... Soletko huoltohalli? Mun pitäisi päästä sinne sisään. Et panssariovet ei aukia ilman sähköä. Siellä on hätäsulkuventtiili, mutta sitä voi käyttää vain ovien sulkemiseen. Mitään muuta sisäänkäyntiä siellä ei ole. Juha ja Edwin, ne tiesi enempi, mutta ne on nyt pois. Ne ruukasit toisinaan käyttää suojaratiota, mutta sen enempää minä en tiedä. Vaan jo vaimmie sulle se ovikojan. Toka numero on vähän suttunen. Joo, saattaapi olla kahvista tuo tahar. Vissiin se on 9 tai 0. Moro. Kaikki valot on sammuksissa. Virta puuttuu. Se on kiinnitetty niin. Mun työkalupakki. Seuraavan. Se on... Näpit irti. Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kautta. Siinä on pistoke roikalle.
Ei mitään. Virta puuttuu. Ei mitään. Pistoke viisnapaselle roikalle. Mä etsin roikkaa. Jo vaimet sulle roikan löyvämmän. Voisit sä hakea sen mulle? Miepä haen, työr hyö. Älä unohda puhua siitä meidän diilistä. En suinkaan. Hetkisen kesti, mutta tässä se nyt on. Kiitti. Me juttelimme siitä sinun jospa sie keksisit sen tueksi jotain. Sitten mie voisin viiä sinut mastolle. Nähään. Roikka liitetty pistokkeeseen, joka johtaa virran rakennukseen. Hammasihna. Sytytystulo. Metallilanka hyllyssä. Viljo. Moro. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä. Kutossektori.
Elve. Nähdään. Metalliniitti. Seuraavan kertaan. Kumiletku, jossa on piuhoja. Toimii, mutta se pitäisi yhdistää. Hyväkuntoiset radiopuhelimet. Rasvaa. Öljyjä. Varaosia, jos olisi tarvetta huoltaa junaa. Thank you.
höyryt. Aggregaatti. Se tuottaa bensan. Ei mitään. Se pitäisi tankata eka.
Se pitäisi tankata eka. Se on nyt tankattu. Rakennukseen voi johtaa sähköä, jos aggregaatti on liitetty siihen. Kulunut sytytystulppa. Ei se auta. Kulunut hamma siinä. Malli B4SED. Mä tarviin osia aggregaattiin. Jeps. Juttu on niin, että minen paljoa taho, jos muutaman koiran ruokapurkin raskit antaa. Mie luppaan luopua kerrallaan aina yhdestä sytytystulppasta ja hihna. Se saat yhden varaosan per tölkki. Kuulostaa hyvältä. Sun kamojahan ne on kaikki. Seuraava. Tyhjä koiran ruokapurkki.
Ootko nähnyt missään koiran ruokapurkkeja? Yhden mie löysin tuosta pihasta. Voinko mä saa sen? Jo vain. Vie pois, kyllä on. Kiitti. Moro. Mä löysin sun koiran ruokapurkkeja. Hyvä. Mä tarviin osia aggregaattiin. Mitä sä olet vailla? Hammasihna. Se... Tässä. Kiitti. Myöhemmin. Seuraavan kerran. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Sytytystulppien. Mitä sä olet? Tulppa. A. Tässä. Kiitti. Myöhemmin. Seuraava.
piilotettu huone. Lupaavaa. Mikä tuo ääni on? Se kuuluu ilmanvaihtoputkesta. Minä? Kävelemässä johonkin. Valtuus sektori 6. Thank you.
Miksi minä? Isä sanoi, että jos sille tapahtuu jotakin pahaa, niin minun häätyy katsella ihmisiä, jotka tulee etelästä. Mitä ihmisiä? Minä en tiedä, niin se sanoi. Se sanoi, että tänne on tulossa ihmisiä ja että minä en saa luottaa kuin naisiin. Viekö se minut ishan laivhan? Että ne voipii sitten viiä minun kivut pois. Isä sanoi, että se laiva käyttää tosi paljon polttoainetta. Ehkä jossakin on asiat paremmin. Ja ehkä siellä olisi sairaaloitakin. Sori, mut mä en oo täällä pelastamassa sua. Tai ihme, mitä sä odotat. Mutta minä en tiedä, miten minä enhän selviyyn. Minä en tiedä, mitä minä voin enhän syyä. Ötököitä, sieniä, marjoja, kasveja, eläimiä ja mitä vaan. Jatkat vaan kattelemista. Haluaisitko sä kertoa, mitä sun vanhemmille tapahtui? Minun äiti kuoli syöpään. Isä ja minä hautasimme sen pihaan. Mulla on sitä ikävä joka päivä. Mä oon pahoillani. Siitä on jo kauan. Ennen kuin äiti kuoli, se sanoi, että on pahoillaan, kun mä olen saanut tämmöisen elämän. Isä tahtoi tehdä siitä paremman. Se halusi viiä minut johonkin mukavahan paikkaan. Met ajoimme kovaa ja hopusti. Me törmäsimme ja minä iskeyvyin etupenkiin. Maailma pyöri ja mulla itketti. Minä näin, että isä makasi kiviikossa, kun revitty, sillä oli naama aivan veressä. Sitten minä näin, että joku tuijottaa meitä. Sitten minä painuin methän piiloon. Minä en pystynyt hengittämään. Mulla ei ole yksi yö, menin takaisin ja näin, kun kuolema laittanut hautaan. Isä sanoi, että kuolema viepi meidät kaikki hautaan, jos olet kovaa osaa elämää. Silti minä itkin paljon sen ja äitin takia. Minä söin sen lääkkeen, että mulle tulisi parempi mieli. Kun mä olin nähnyt, että sekin teki niin kuin äiti kuoli. Sen jälkeen se aina käyttäytyi ouvosti ja hoki anteeksi. Joskus mie vain makkaan maassa ja tuijotan tähtiä. Monesti mä olen niin yksinäinen, että rinta. Tämä ei vie pois sun surua. Mun vanhemmat kuoli kans. Ja mä kai masennus ja pimeys nakertaan. Sun pitää vaan taistella sitä vastaan. Huomenna on parempi. Miksi sun isä yritti viiä sua? Kaikkialle sattuu ja mulla on kipiä. Äiti sano sammaa. Miekin kuolen. Sä piirsit miehen ratsailla. Tiedätkö, missä se on? En. Et tiedä? Vai et halua? En tiedä. Se tuli huoltoaseman pihaan, enkä mä olen nähnyt. Ehkä mä olin pettynyt, kun se olikin mies eikä nainen. Miksi sä piirsit sen? En mie tiedä. Mä vain piirrän kaikki. Pärjäile. Isä sanoi, että nuilla saapi kivut pois. Isä ruukas sanoa, että ne ei ole penikoilla. Mutin pari ja minun syvän laukkas 3 päivää putkeen. Puiset kainalosauvat. 2 suojapukua kaasunaamareilla.
pistoke viisnapaselle Roikalle. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä. Se on liian matala. Panssariovi merkinnöillä 6O1. Virta puuttuu.
kutossektori. Hei, tahtoisitko sä vähän... Kyllä tietän. Mä tahon, että sä tuut sinne samaan paikkaan, mihin sä pudotit. Isä kävi siellä myöthän, ennen kuin maailma sekos. Mitä sä haluat, että minä teen? Sun pitää vaan kääntää avainta oikealla hetkellä. Miks et sie tehe sitä itse? Koska mä oon toisaalla kääntämässä toista avainta samaan aikaan. Huuakko se sitten, kun minun pitää kääntää? Mä annan sulle radiopuhelimen. Kuulostaa hauskalta. Hyvä. Oottele tässä. Mä otan yhteyttä heti, kun pystyn. Yeah.
Se tosiaan on olemassa. Se tosiaan on olemassa. Näistä dokkareista voi olla hyvä. Matriisi tulostin.
Mitään ei tapahdu. Miksi? Saat aikaa 5 pitkää sekuntia. 1. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Musiikkia korville. Veikkaan, että tulevaisuudessa nää pelittää kuin junavessa. Thank you.
se tosiaan on. Näiden dokkareiden mukaan on mahdollista johtaa sähköä tunturille. Nämä paperit on paras todiste, mitä voin toimittaa. Selvä, eikä... Tämä on meidän mahdollisuus, jos me tosissaan tahomma sähöt. Miepiä, että ratkaisu on tässä. Enpä tiiä, se toisin on valontuojas näyttää epäilyttävältä. Mietipä nyt vähän näitä kaikkia mahdollisuuksia. Olkoon, mutta jos se tekee kannoille jotakin, niin... Tervetuloa. Auki.
Nähdään. Oon nyt mies. Löitkö sä sillä Tajun kankaalle ja rahasta tielle? Mie vannon oma äitini hengen kautta. Kuhan kysyin? Sinun hyöväis liikuttaa jalakoja senempi ja suuverkkiäs vähempi. Radio ja mastotoi. Se on hyvä se. No, menen tosissaan tiiä. Mitä sanon? Minen uskonut, että ikään näkisin tätä päivää. Mä olen liian rätti juoksemaan turhan tähän, mutta pakko kai se on käydä mutkin katsomassa. Mä olen sanani mittainen mies. Tässä on ohjeet. Se voipi olla vähän äkäinen. Ehkä parempi, jos et sano sille, että mie kerroin, mistä sen löytää. Perinen tukki. Ihmisten nahkariekaleita. Nahkan palane. Aggregaat pakoputkeen on kiinnitetty kun metallinen luukku lukittu riippuluku. Toivo, ethän sä voi tällä tavalla piiloutua. Painu vittu ja auta mua. Mitä tapahtui? No mä olin tutkiskelemaan. Multa lyöttiin taju kankaalle ja... Voi vittula väki. Mä luulen, että haavassa on matoja, jotain liikkuu siellä. Sattuu niin saatanasti. Mä löysin heroiininappeja. Nyt ei oo parempaakaan. Voi helvetti, kun haveistän kivun. Heikotta. Väsyttääkin niin hemmetistä. Pirveten pillereitä. Näillä rupeaa jalka liikkumaan. Koita katella kainalosauvat tai jotain. Koitan.
Löysin sen veturin. Sä oot erehtynyt. Siellä se oli. Ainut, että sen katto on vähän vaurioitunut. Ei sillä väliä. Ne lähettää porukkaa auttamaan. Hyvä homma. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi huhuja. En tiedä. Tästä pitäisi ilmoittaa nyt kommuuniin. Auton lälläri ei riitä. Mutta mä tiedän, mistä se onnistuu. Laitetaan sut kuntoon. Hei, ennen kuin meet, voit sä antaa mulle aseen. Mut kyllä sä tiedät. Mä en ikinä luovu mun aseesta tai veit. Mut jos me ajatellaan tätä tilannetta. Nähä. Kainalosauvat löyty. Hilataan sut ylös ja menoksi. Mietin vaan, että mitä täällä on tapahtunut. Ilmeisesti Esko ampui autoa kohti ja myöhemmin Viljo-niminen jätkä hautas ne. Onks ne kuollut? Ystävänä, se päätti haudata ne elävinä. Nämä mömmöt alkaa jo tosissaan potkia. Murhen näytelmä muiden joukossa. Niin. Lähetään. Kuulokkeet. Mikä toi huone on? Se on varasto. Vilkasetko, oisko siellä kuulokkeita? Oot sä kunnossa? Kuin vanhentunut heroiini. Kuulokkeet. Kuulokkeet. Mitä vittua sä touhuat? Mä löysin sut ja veturin. Siitä pitää ilmoittaa keskukseen. Mitä sä kuvittelit? Että me jotenkin pystyttäis ajamaan se täältä pois? Ne sano, että sä tietäsit enempi siitä. Vai niin ne sano? Ei ne meitä sinne takaisin taho. Meistä tuli ongelmia
Ja tää on vaan niitten sairas tapa päästä meistä eroon. Jos mä saan hoidettua tän, ne harkitsee uudelleen. Paskat ne mitään harkii. Tuskin ne edes usko, että koko vehettä on olemassa. Toimarit ei päästäs meitä sisään, jos me palattas. Ja vaikka sä onnistuisit toimittamaan veturin jotenkin, ne nappais sen kun tikkari lapselta ja potkissut pihalle. Se vittu loppu nyt. Jos saatat yhteyttä niihin, ne lähettää veturin kuljettajat ja toimarit niitten matkassa. Ne tappaa meidät molemmat ja vie veturin pois. Ne tietää, että sä kuuluit kannibaalien ryhmään. Ja sä sanoit niille, että se on totta. Ne oli kuullut jotain. Pistivät kertomaan. Oisit jättänyt tulematta. Miksi sä jätit reittimerkit? Vanhasta tottumuksesta. Se on nyt täällä. Mä lähden nyt. Minne? Tankerille. Sulla ei oo ees sitä penskaa mukana. Mitä penskaa? Ne kertonut sulle. Et sä pääse sinne ilman sitä lasta. Ne heittää sut takaisin mereen. Sä tiedä mitään tästä. Vitun tyhmä akka, pidä pää kiinni. Toivo, anna mun mennä. Mä annan sun mennä. Tuskinpa. Mut potkittiin kommunista sun takia. Mä menetin jalan kannibaalille. Ja koska sä oot vittu kannibaali, mä kadun sitä päivää, kun mä otin sut kommuuniin. Sä olit mulle vain pelkkä elävä seksinukke. Me ohjaushuoneeseen. Me katsomaan ohjauspaneelia. Paina nappia 4O1. Numeron näppiksen huoneeseen. Katon näppäimistöä.
yhdistä ysinpiuhat. Yhdistä 11 sen piuhat. Yhdistä 4 piuhat. Yhdistä 3 piuhat. Yhdistä 5 piuhat. Yhdistä 2 piuhat. Yhdistä 10 piuhat. Toivo käväs meillä kylässä muutaman kerran. Se jutusteli tankkereista isän ja Juhon kanssa. Ne on olleet kavereita kauan. Olisin häätynyt puhua siitä jo aikaisemmin. Ei se mitään. Mikä homma Nuken kanssa? Isä ruukas kantaa sitä ympärhinsä. Niin minä ajattelin, että se tykkäisi siitä. Olen varmaan valmis lähtemään. Odotellaan vielä kevääseen. Louna hymyili, mutta sen silmissä oli sekoitus surua ja tuskaa. Tiesin, ettei se tulisi kestämään kovin pitkään. Hiljalleen toivo avun ja hoidon saannista murenivat kehon myötä. Asiaa helpotti vaan se, että hän pääsee äitinsä viereen. Lights are on.